Karavan messut ei olisi karavanmessut, karavan messut, jos ei aina olisi tarjolla myöskin jotain uutta. Ja oli Haverinen lomapalvelu Oystä, Tappertin Selliini niminen vaunu on tässä esittelyssä. Minkälainen vaunu on kyseessä? No, kysymyksessä on sillä tavalla merkityksellinen vaunu ja erityinen uutuus, mitä ylpeänä esittelemme, että on noin 10 metrin luokkaa oleva vaunu, joka on tietenkin teliakselilla. Ja siinä on tämmöinen liikkuva erkkeri, joka menee ulos leiriydyttäessä ja helposti sitten taas sisään, kun Lähdetään takaisin liikenteeseen. Milläs tekniikalla toi, toi toimii? Eli siellä on joku oma moottori, mikä, mikä tuon työn tekee. Se toi, toimii hyvin helposti, kun mennään sisään, niin siellä on pieni virtalukko, mistä avaita käännetään yksi neljänneskierros oikealle, ja silloin, silloin tuota, niin erkeri liukuu ulos. Ja ilmeisesti vaunussa on myös jotain muuta semmoista mielenkiintoista tekniikkaa, eli sitä ei tarvi autolla viedä viimeiseen paikkaansa, vaan sitä voidaan ohjata jotenkin muuten. Pitää paikkansa, että Kuten sanottu, vaikka noin isosta vaunusta kysymys, niin uskaltaisin väittää, että tänne helpommaksi ei voi enää tulla. Esimerkiksi kun tultiin tänne messuhalliin sisään, niin tämä tuotiin sillä tavalla, että kaveri käveli vaunun perässä, vaunu meni itsekseen ja kaveri joystickista eli sitten, katteli, että vaunu kulkee oikeaan paikkaan. Sen jälkeen kun ollaan paikallaan, painetaan yhtä nappia, se laskeutuu kuusi tassua, kun ne tapaa maahan, niin vaunu heiluu vähän tällä tavalla, kun se stabiloi itse itsensä, jonka jälkeen vaan kyseisellä tavalla käännetään avainta, Erkkeri tulee ulos ja se on siinä. Kuulostaa hyvin helpolta. Kuinka paljon muuten tulee lisätilaa tuolla Erkkeri-tekniikalla? Kyllä tulee useita neljöitä, koska tämä menee niin kuin sanottu, vähän reilu 50 senttiä tulee ulospäin ja yli 4 metrin matkalta. Eli, eli, sekä pari vuoden että keittiö liukuu, niin kyllä siinä tulee näin ollen, meillä on laskuopin, niin varmaan semmoinen 2,5 neliöä tulee äkkiä lisää. Loppuu vielä pakko kysyä, että kuinka nopeasti Erkkeri on siinä lopullisessa asennossaan? aika tarkkaan puolisen minuuttia menee siihen, kun se liukuu suuntaan tai toiseen. Kiitoksia Olli Haverinen, lomapalvelu Oystä ja oikein mukavaa messu viikonloppua. Kiitoksia, toivotan samaa teille.